Moikka! Eli me ollaan nyt täällä Vietnamissa ja Ho Chi Minh Cityssä. Vaikka mennäänkin täällä pää kolmantena jalkana ja välillä vähän ruvella, niin on täällä hienojakin paikkoja, vai mitä Mirva? On aivan ihania, kyllä. Me ollaan vietetty ihanaa päivää tänään, vapaa päivää hotellilla. Ja tältä näyttää se, kun me saavutaan kisan jälkeen hotellille ja päästään vähän purkamaan tavaroita ja rentoutumaan. Ja sitten huomenna ne kerätään kaikki taas kasaan, kun lähdetään kisaamaan. Me halutaan näyttää teille, että meillä on tullut myös täällä pikku kolhuja, niin kuin matkan varrella monesti tulee. Ja tässä on nyt ensimmäinen. Uskokaa tai älkää, niin tää on tullut lentokentällä venytellessä. Tässä on sitten tällaisia työnjälkiä. Elikkä vähän on tullut hittiä tuolla tehtävärasteja suorittaessa. No niin, katsotaan miten Robinin aloitus. Tiukka. Vastaan. Ai, vähän rystynen lyhyeksi. Vaka, mikä meidän sijoitus tällä hetkellä kisassa? Eikö se ole se sama kuin olisi ekas jaksossa? Mikä se oli? Venää. Ykkönen? Oliko se? Taisi olla. Ykkönen! Numero uno! Me pysytään ykkösenä. Joo, mitä? Aina. Voisi viedä tämän koko kisan kyllä ykkösen, mutta se olisi ehkä vähän tylsää, niin ollaan joku vähän vaikka kakkosia. Joo. On tosi kovia kilpailijoita, mutta me ollaan ykkösiä syystä. On. King of Saigon. Maailman mestareita joka puolella, ammattiurheilijoita, erikoisjoukkoja. Mm. Ja sitten kaksi tällaista löysää jäbää, numero ykkönen. Miten on mahdollista? Mm. Ei nois uskonut. Mm. Kato meitä. Number one, baby. Pau. No niin, nyt aloittaa Markus ja Timo tässä oman storinsa, behind the scenes. Timo makaa tossa, jalka vähän huonossa hapessa, ollut koko reissun näin. Tuli skraadi ennen kisaa ja nyt se on pahentunut tommosessa avohaavaksi, mitä hoidetaan. Tossa on meidän medikki Teemu, ilman häntä ei oltaisi niinku tässä pisteessä vielä mukana enää. Täällä itse asiassa ollaan nyt Manilassa. Mä voin näyttää tässä nyt niinku tätä ihanaa näkymää tässä. Tuossa on joku saamari mutalammikko. Ne yrittää paaluttaa. Mä en ole yhtään työmiestä nähnyt kahden päivän aikana. Ne on varmaan vähän lomailemassa tai huilaamassa. Tuossa on parveke, ovet lukittu, älkää menkö sinne. No en mä kyllä haluiskaan mennä sinne. Lähetään soimaan spagettin bolognese. Hyvä. Me ollaan nyt täällä Manilassa ja tää meidän hotellin uima-allas. No Anna, kerro vähän miltä tuntui, kun melkein tiputtiin koko Amazing Raceista eilen. No niin, se oli kyllä todella kriittinen hetki ja musta tuntui, että mä en pelkää toi häviämistä tai tippumista sen takia, että mä niinku en voi tätä vaan palkintoa. Vain mä mietin silloin, että jos mä päätyn tähän, niin mä en voi vietä aikaa enää noiden niin kuin upean ihmisen kanssa, kun täällä mä sain semmonen uuden perheen. No niin, tää on meidän hotelli. Ja täällä on Timo, mun papa. Papa yksi. Tässä tehdään nyt sitä sitten. Ja tää on papa kaksi. Tässä tehdään koko illan elokuva. Koko illan elokuva ja Behind the Scenes, Amazing Race, Suomi. Mitä siellä tapahtuu? Tuommoiset päällä vedetään huomenna, hei. Mä uskon, että me vedetään tuolla päällä. Sirkustemppuja vai? Joo. Tuossa pihalla on paloautoja, niin luuletko, että ne saattais liittyä jotenkin tää huomioon? No mä rupesin tässä iltapäivällä katsomaan, että miksi ne peruttais tuohon. Eihän se voi olla niin, kun meillä on tuossa noin erikoisjoukot tässä jengissä mukana, niin nehän on palomiehiä, niin se on sit aivan väärin. Silloin pitäisi olla joku rallitehtäväkin, että ajettais rallia. Se on kai tämän pelin henki, että me ei tiedetä mitä me mennään. Reput on pakattu.
Janina tuli just kertomaan, että meidän 3.45 lähtö aikaistui tunnilla, eli lähdemme 2.45 tossa valmiina ala-aulassa. Täällä on yksi valmiina sängyssä. Oikein. Joo joo, vai niin. Kohta lähdetään. Ei se on mikään ongelma. Mennään, saas. Ei tuo mitään näin.